Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ruokeli tätä elämää! Auttakaa! No tervepä terve. Niin täytyy toivoa tosiaan, joo. Ja sä pelaat sitten yksivälisiä. No niin. Peliä vaan. Kirjalla, tatotalla, kirjalla. Peliä vaan. Sittenkö meni? Meni, kato, meneekö toikin vielä? Ai kauhean. Säkäs. Se on mahdoton paikka. No se oli mukavaa, että meni vähän niin kuin enemmän noita palloja kerran. Täytyisi vissiin lyödä tosta sitten tonne yli. Sitten tonne tonne. Oikein kiva pelata biljardia. Ai kun maha paskaan tässä näin. Mites tää on nyt saadaan tonne noin? Täytyy vaan yrittää kuule kauheasti. Noin, kyllä se vaikee, katsotaan nyt. Noin, oi on he. Kyllä se näyttää kauheen hyvä tuuri. Ai, on hankala paikka täällä, kun mustakasi pitäisi saada tuo viimeinen pallo, mutta on menikin sitten päättynyt yrittää passia. Tää on hyvin. No ei vaan. Pitäis käydä varapaa.